Eri alojen kasvu- ja uudistumishaluiset yritykset saavat apua EU:n maaseuturahastosta. Kuinka onnistuimme? 7 vuodessa maaseudulle on saatu 350 miljoonaa euroa yritystukina. Tästä on seurannut rutkasti lisää työpaikkoja sekä verotuloja, lisää uutta osaamista maaseudun yrittäjille ja lisää hedelmällistä yhteistyötä yrittäjien kesken. Tällä rahoituskaudella EU:n maaseuturahaston tukemana toteutettiin yli 7000 hanketta. Suomeen rakentui yhteistä hyvää lähes 200 miljoonalla hanke-eurolla. Hyvään arkeen kuuluvat kestävä ja hyvinvoiva asuinympäristö, kuten myös toimivat tietoliikenneyhteydet. Kiitos 121 laajakaista-hankkeen. Suomalainen ruoantuotanto uudistui investointituen voimin. Se on auttanut kasvattamaan kilpailukykyä ja siirtymään fossiilisesta uusiutuvaan energiaan. Lisäksi liki puolet tiloista on tilannut maaseuturahastosta rahoitettavaa neuvontaa. Aloitustuen avulla on saatu 2000 uutta yrittäjää vahvistamaan suomalaista ruoantuotantoa. Noin 83% viljelijöistä on sitoutunut ympäristökorvauksen edellyttämiin ympäristö- ja vesien suojelutoimiin. 10 vuodessa fosforilannoitteiden käyttö on puolittunut. Ja yli 5% viljelijöistä edistää luonnon monimuotoisuutta. Lisäksi jo 5700 tilaa edistää eläinten hyvinvointia. Maaseuturahasto on sinua varten, jotta voisimme hyvin. Katso lisää maaseutu.fi.